Jep. Voisi taas safkaa tehdä. Just saatana heräsin kello 2:30 aamulla. Ei se mitään. Kun ei oo mitään rahaa, niin pitää vähän vähemmällä vetää nuudeleita. Kissan pullia. Katsotaan kohta miltä näyttää. No niin, siinä on nuudelit menossa. Eipä mitään kummempaa. Me etsityttävä tuudimmasta ruuvasta, niin laittaa vähän chiliä. Annetaan ottaa vielä jonkun aikaa. No niin, siinä on loppu. Tai no ei vielä loppua, niin tämmöstä ottais. Tämmönen hyvä kuppi on hyvä aina. Sinne niin. Oho. Pornohöyryä tulee. Ootas. Mistä vielä? Joo, laitan vielä vähän gurkkua sinne, että tulee tämmöstä kivan näköistä väriä ja vähän jotain kasvistakin, mutta viimeinen silaus on ketsuppia liman perkeleesti. Noin. Siinä on hyvää terveellistä ruokaa. Ei kun popsi vaan.